the door. Lähdetään tää käymään apen luona. Joo, tosiaan lähdettiin tässä talvilomalla niin apen kanssa vähän piliikille. Juoma, piliikille lähdettiin juoma. Niin ei oo koko päivä on taas pilikitty, niin ei oo perkele, ei nykässykkä. Kyllä me sanoo, että tää on täs niin tätä, että meidän tuuri. Vaikka viimeks kyllä tuli hyvin, mutta apa ei oo nyt viime aikoina oikein nähnyt niitä unia. Ei oo ei tiedä millä nyt te sais. Katsotaan, onko apella jotain tää heittää Ape! Onko sulla mitään nykyään ollut siinä tai jotain Vittu tää on paska koko vitu lampi, saatana. Ai jaa! Miten sille? Oot sä saanut mitään? Täh? Oot sä saanut mitään? Etkö? No. Sitten sulla on sitten delfiini. Delfiini? Niin. Ja perhoonko otti? Ei kun madeharraa. Madeharraa? Lokinlammella? Joo. Ja varma oli. Joo. Ai sut madeharalla onkin no. Niin se jää evästä kun on kiinni. Joo, ei mahtunut avannosta vai? Kun me piti hakke Opelia. Vettä vetokoukulla kato ylös. Ai joo! Oppelissa rakkas vetokoukku. Elää! Niin oli viis kytki samalla. Ja kytki hajoa. Joo, niin joo, se oli niin iso. Joo. Se on ihan normaali meillä tällä. Joo. Hyvät on kyllä maisemat, perkele. Ei sen puoli. Mitä? Joo, tuolla on meidän mökki. Missä? Tuolla. Missä? Ape. Täällä. Joo, oli mullakin tuossa nykäsy krokotiili, mutta ei jäänyt perkele. Mulla on vähän liian iso on se perho mulla, kato. Joo, mitä uitin. Joo. Tämmöstä meillä täällä, että vähän huonoa syöntiä ollut ja Mones reissu tää nyt on putken tyhjiä. Mulla on 12. 12. Hyvin menne. Lohikuppi aloitettiin ja paljon meillä on pisteitä, vittu. Nolla. Joo, mulla kanssa on joku, onko tää nyt 8 vai 9 reissuja. Onhan se pari nykässy ollut, mutta ei enää tee mitään, näillä onkin. Näillä takana tätä onkin ja ainakaan osto. Niin. Vielä ei vittu jomman kalliin. Ei vittu kanssa! Ape oota!